No me ollaan tällä hetkellä Lappajaan kylässä, Tornionjoki varressa ja meillä on tässä semmonen 4,5 kilometriä pitkä soutupätkä, mikä nyt sitten rajoittuu Lappeenkoski tuolla ylhäällä ja Jaapakoski tuolla alhaalla. Että meillähän on tämä suvanto, niin tämä on hyvin antanut kallaa vuosien saatossa, että kyllä ne asiakkaat on ihan tyytyväisiä, että pääsääntöisesti saalista saavat, joka nyt sen vähänkin sen viikon ruuka olla, niin harvoin se siinä ilman on jää. Kun tänne pääsee tänne veen ääreen ja soutamaan, niin se on tosi rentouttavaa puuhaa ja sitten sitä väliin se lohi sitä soutua häiritsee ja ei sitä kukaan paha nopea tietenkin. Sen jälkeen se fiilinki, kun se vapaa suijahtaa, niin kyllä se on semmonen, että kyllä ne se on tartuttaa ihmisiä. Adrenaliinipiikki tulee ihmiselle siitä. Se koukuttaa aika pahasti. Vaikka meilläkin väliin on paljonkin venheitä, mutta semmonen rauhallisuus täällä vesillä, kun täällä touhua ja soutuilee, niin kyllä sekin on niin nautinnollista hommaa. Niitä näkyy, niin siinä nyt saattaa välillä kestää ennen kuin sen saa sillä lailla väsymään, että sen pystyy haavilla ottamaan kyytiin. Se haaviin on hyvä aina vähän odotellaan rauhassa, että se kala on rauhallinen ennen kuin se menee yrittämään. Ei auta hätäillä, joo. Siinä vähän kannattaa ottaa aikaa, ettei sitten siinä vaiheessa enää satu mitään. No niin, siellä sai lohesta ja loheen ja siellä on nyt tyytyväisiä kalamiehiä. Kyllä jotakin liikehintää siinä oli. Kyllä se joka kerta on aina yhtä sävättävä se lohentarppi, kun päivän verran soutaa tyhjää ja sitten kun se vapaa lähtee taipumaan, niin se on aina hyvältä, se tuntuu joka kerta. Jostain kumman syystä. Mutta soutajahan se taas tällä kertaa sen kalan hyvällä vaapulla. 8,2. Kaveri tuli eilen eka kertaa joelle 5 minuuttia kerettiin soutamaan ja oli 13,5 kilon kala kyydissä. Se oli ihan hyvä aloitus. Se oli hyvä aloitus. Mutta tulee ensi kesänä uudelleen. Näin sinä kävi. Oli jo vähän luovuttanut toivoa, että tuleeko tällä laskulla mittaan, mutta sitten vapaa löi luokolle ja räikkä alkoi huutaa, niin se taas alkoi innostumaan. Mutta sittenhän siinä on se, että yritä pysyä rauhallisena ja äkkiä kelasin kaikki muut vavat pois. Ja sitten armoton väsyttäminen. Mutta kun kala pomppi niin monta kertaa ilman, me pelkäs, että se potkaisee itsensä irti. Mutta ei onneksi päässyt, oli niin hyvin koukut purru kiinni, että sain se sitten siihen veneen viereen. Monta kertaa se kävi siinä ja yritin olla rauhallinen, että en olla liian aikaisessa vaiheessa haavimaan, mutta kuitenkin 2-3 kertaa se mulla haavisuulla kävi ja aina se lähti, mutta viimeisellä kerralla sitten, että nyt me kouhasen vauhilla, että nyt se ei enää karkaa ja ei karannut, sain venneeseen. Nyt meni kaikki ihan hyvin nappiin tällä kertaa. 5,95 näytti vaaka. Onnellinen mies. Kyllä, kyllä. Ja kyllä se tuo lohi, kun se kerran räikkää suihauttaa, niin kyllä se semmoinen sairaus on, jos sairaudeksi vitsaillaan, että kyllä se mies tajattaa toisenkin kerran jokivartteen. Ei se jää ensimmäiseksi ja viimeiseksi kerraksi harvoin. Tekana muutama vuosi vuokrathan veneen ja käyhän ehkä se 3-4 päivää lohestamassa ja sitten se tauti, kun se pahenee, niin sitten se ostetaan se omaa veneen ja sitten koko kesäloma ollaan seuraavan kerran sitten siellä jokivarressa. Siinä se on se mahtava fiilis, nimenomaan kun se tunnet sen kalan siellä. Ja sitten kun sen saa lopussa veneeseen, niin siinä tulee se toinen semmoinen hyvä piikki sen eka tarpin jälkeen. Sitten kun sen kokee, että no nyt tässä pärjät tälle lohelle ja saat siis se kyytti. Kyllä sitä miestä viehän varmaan 6-0, vaikka sille pärjäisikin, niin kyllä se kala viepi tavalla tai toisella.